Hei ja tervetuloa avaamaan näitä uusia Viikin kirjastoja. Mun nimi on Jussi Sokkanen. Mä oon toisen vuoden farmasia-opiskelija tästä Viikistä. Ja mä oon toiminut tuutorina. Mä oon nykyään myös opiskelijalähettiläs ja mua pyydettiin tänne tule esittelemään vähän tätä uutta tilaa ja kaikkea muuta vastaavaa. Eli tosiaan kyseessä on Helsingin yliopiston Viikin kampuskirjasto. Ja nyt lunttaan toisen kerran. Helsingin kaupungin kirjaston Viikin kirjasto. Tässä saman katon alla puhutaan tällaisesta oppimisen talosta. Ja sitähän se tosiaan tulee olekin. Eli tosiaan kyseessä on Infokeskus Koronan kiinteistö, jota on rempattu vuodesta 2020. Eli silloin kun itse aloittelin tuossa opiskeluja, niin täällähän oli kaikenlaista remppaa ja on muutenkin. Niin 2022 sitten tulisi olla valmis aika lailla kaikki, mitä tässä on, mutta tosiaan tänään 10:00 avataan ovet tänne ja tännehän on sitten kaikki opiskelijat ja tutkijat tervetulleita tänne Helsingin yliopiston kirjaston puolelle ja sitten ihan kaikki muut tuonne kaupungin kirjaston puolelle. Eli tosiaan puhutaan kolmesta kerroksesta, tuolla on toinen kerros, tässä on ykköskerros ja kellarikerros. Yksi kerros vähemmän kuin ennen, on poistettu tuo vissiin tuo ylin kerros käytöstä, mutta sitäkin enemmän opiskelupaikkoja ja istumapaikkoja löytyy. 350 kappaletta. Eli tosiaan tässä on sisääntulokerros. Sisääntulokerroksesta löytyy keskeltä yhteinen asiakaspalvelupiste. Siitä palvellaan molempia kirjastoja. Tästä löytyy työskentelypaikkoja. Kenelle saatatte kysyä? Sinulle, kuka katsoo etäluentoa. Sinulle, kenellä on ryhmätyö. Tässä saa pitää vähän meteliä. Ja tosiaan, mikä tahansa opiskelu, niin eihän tästä paljon niin kuin ympäristöopiskelulle parane. Tuosta kulmasta löytyy lainaus- ja palautusautomaatteja, jotka tosiaan toimii myös semmoisena aukioloaikana, kun täällä ei välttämättä ole niin kuin henkilöstöä paikalla. Eli täällä kirjastossa pystyy olla silleen, että täällä ei ole henkilökuntaa paikalla. Mukava modernia. Ja tosiaan aukioloaikoja on pidennetty. Ja sitten tosiaan myös lauantaisi on tämä yliopiston kirjaston puoli auki nykyään. Mutta tosiaan myös kakkoskerroksessa on jotain asiaa. Hei, tervetuloa nyt tänne kirjaston toiseen kerrokseen. Me ollaan Viikin tieteenala yhdyshenkilöitä. Mä oon Terhi Sandgren. Ja minä olen Anne Ojanen. Täällä toisessa kerrossa on Viikin tieteenalojen kirjoja. Esimerkiksi näette tuolla takana osan niistä. Näiden opiskelutilojen osalta tämä toinen kerros on kokenut todellisen muodonmuutoksen. Tämä toinen kerroshan on tällaisen rauhallisen opiskelun tilaa ja täältä löytyykin paljon tämmöisen itsenäisen työskentelyyn soveltuvia työpisteitä. Täällä on tosi paljon erilaisia työpöytiä, esimerkiksi matalampia ja korkeampia ja sitten sähköpöytiä, joiden korkeutta voi säätää. Sen lisäksi täällä on sohvaryhmiä ja tietokoneita. Ja sitten täältä löytyy myös paljon uusia erikokoisia ryhmätyötiloja, joita voi varata. Ja me käytiin Terhin kanssa niihin tutustumassa ja ne on kyllä erittäin mukavia ja viihtyisiä huoneita. Sitten täällä on gradukärryjä, joita opiskelijat voi varata ja niissä voi säilyttää lainattuja graduaineistoja täällä kirjaston tiloissa. Joo, me täällä kirjastossa tarjotaan muitakin palveluja opiskelun tueksi. Ja yksi tärkeä tämmöinen palvelu on tiedonhaun kurssit ja niistä löytyy tiedot meidän kirjaston kotisivuilta. Ja nyt tämän syksyn uutuus on Viikin tieteenaloille suunnattu systemaattisen tiedonhaun kurssi, jonne ilmoittautuminen on avattu tänään. Minä, Anne ja sitten meidän kollega Taina ollaan siellä opettajina. Ja kirjastohan tarjoaa tutkijoille monipuolisia palveluja. Esimerkiksi avoimeen tutkimukseen ja julkaisemiseen liittyen tarjotaan tukea ja neuvontaa rinnakkaistallennus- ja kirjoittajamaksuasioissa ja julkaisujen lisenssikysymyksissä. Ja kirjastosta saa apua myös tutkimusdatan hallintaan. Ja jos te haluatte tietää, minkälaista
julkisuutta teidän tutkimus on saanut sosiaalisessa mediassa, tai jos te haluatte lisätä sitä, niin kirjaston altmetriikkatiimi on teidän apuna. Ja lisätietoa tutkijan palveluista saatte kirjaston sivuilta löytyvistä oppaista. Ja voitte myös aina kääntyä oman tieteenalan yhdyshenkilönne puoleen. Meillä on kirjastossa kaikille tieteenaloille omat yhdyshenkilöt. Ja minä olen täällä Viikissä elintarvike- ja ravitsemustieteiden sekä mikrobiologian yhdyshenkilö. Joo, ja mä oon farmasian. Ja meitä voi tosiaan pyytää teidän tilaisuuksiin esittelemään kirjaston palveluita, ja meidän puoleen voi kääntyä missä tahansa kirjaston palveluihin liittyvissä kysymyksissä. Yhteystiedot taas löytyy kirjaston kotisivulta. Me toivotetaan teidät tervetulleeksi kirjaston tieteenalan yhdyshenkilöiden puolesta, ja nyt tämä kierros jatkuu tuonne kirjaston kellarikerrokseen. Hei vaan täältä kellarikerroksesta, eli siinä oli tosiaan kakkoskerros, ja tämä on sitten kolmas kerros, josta puhutaan täällä. Eli tosiaan, kenelle tämä oppimisen talo on? Tämä on itsekseen kaverin kanssa ryhmätöitä varten. Eli tosiaan täältä kellarikerroksesta löytyy myös ryhmätyötiloja, niitä löytyy useampia. Sieltä löytyy pieniä näyttöjä ryhmätyötilan vierestä, jos mietityttää, että onko joku tietty tila vaikka käytössä, niin siellä sitten lukee, että onko tila käytössä. Tässä kellarikerroksen ympäristössä löytyy myös kulkuväylä lokeroille, erittäin oleellinen käyttömukavuuden kannalta, että kun tulee sitten omien romppeittensa kanssa eikä viittisi välttämättä kaikkea roudata ja talvella varsinkin, niin voi, että vaikka jättää takkinsa sinne, ihan se ja sama sinänsä. Ja tosiaan sitten tässä pikkusen tonne päin, toisaalta ei nähdä sitä nyt, mutta sijaitsee opintotori. Tori tulee olemaan käsitteenä vähän ehkä hankala. Ei ehkä kerro niin paljon kenellekään, mutta kirjaimellisesti opintotori. Opintotorilla on tarkoitus tehdä tieteestä kaikille saatavempaa tavallaan. Siellä kun ei ole jotain tiettyä luentoa vaikka menossa, niin sinne voi mennä kuka tahansa ja siellä voi olla vaikka jotain vapaamuotoisia luentoja tai vastaavaa. Kuka tietää? Eli tosiaan faktaa noista ryhmätyötiloista. 16 kappaletta ryhmätyötiloja. Kenelle? Kuinka monelle? 2-10 ihmiselle per huone. Ja mistä näitä sitten saa lopulta varattua, sitten kun ne on täysin valmiita, niin Office 365 kalenterista sieltä. Ja mitä näissä on uutta näissä ryhmätyötiloissa edelliseen verrattuna? Sieltä löytyy uudet näytöt. Sinne saa suoraan läppärin vaan kiinni. Ei tarvitse niin kuin ennen projektoria varailla. Että sieltä pitäisi olla pikkusen helpompi katsoa vaikka yhdessä luentoa tai jotain omia matskuja. Eli tuolla kakkoskerroksessa on sitten 2340 ja 2000-2040 luokat, ja niissä ei audiovisuaalista ole ihan samalla lailla, mutta hyvät ryhmätyötilat sielläkin. Ja tässä itse asiassa ihan vieressä on tuommoinen oikein mukava, itselle ainakin mietin, että on kiva lähteä tuolta opiskelijasolusta ehkä vähän jonnekin hiljaiseen ympäristöön opiskelemaan, niin tuommoinen uusi hiljainen huone. Eli siellä on tosiaan mahdollista niin kuin mahdollisimman vähällä häiriöinnillä opiskella sitten, mitä nyt on tarve opiskella. Eli tosiaan vähän sen on vielä kesken tässä. Muutaman kuukauden päästä myöhemmin syksyllä aukeaa kahvila tähän ja sitten noita muita tiloja. Muun muassa se opintotori, niin vähän myöhemmin tosiaan. Mikä on sitten mun fiilis tästä kaikesta? Mä oon ihan paljasjalkainen viikkiläinen, itse tässä asun vieressä. Mä oon suorastaan onnellinen, että mulla on tässä 800 metrin päässä tämmönen uusi mukava paikka tulla opiskelemaan. Et niin kuin ihan rehellisesti sanottuna ei ehkä aina tuolla omassa kodissa niin kuin lähde toi opiskelu ihan samalla lailla, niin mä toivon ainakin, että kun mä tuun tänne, niin mulla on vähän uutta motivaatiota ja täältä ehkä saa kavereita ja hyviä rentoja kahvihetkiä sitten välillä, että muistaa pitää taukoakin.
Että hyvä aloittaa lokakuun tämmöisellä pamauksella ja hyvällä uutisella. Ensimmäinen 10. tosiaan päivämääränä tänään ja 10. tuossa aloitetaan, avataan ovet kaikille, ketkä tänne on tulossa. Niin tässä varmaan multa kaikki tähän hätään.